Terve. No. Hei, ostitko sä Liisalle niitä kukkia? En, kun lahjakortin spaahan. No aina parempi. Mitä sä tykkäs? Mä olin piilottamassa sitä lahjakorttia Liisan matkalaukkuun. Mä huomasin, että se oli täynnä rahaa. Siis tukkuttaa rahaa. Oho, no kysyks sä siltä asiasta? No en mä ehtinyt, kun se kerkes lähti jo saunaan. Mutta tuskin se nyt Venollekaan sellaista määrää rahaa on viemässä. Liittyisiköhän nämä rahat jotenkin siihen omituiseen puheluun, minkä sä kuulit? Sitä minäkin epäilin. Mutta ehkä mä epäilen turhaa. Ehkä Vella on tosiaan pahoissa rahavaikeuksissa, eikä Liisa vaan kehtaa kertoa sitä mulle. Onhan sekin mahdollista, mutta Liisa ei aina ole ollut sieltä rehellisimmästä päästä. Liisa on luvannut olla mulle rehellinen. No, ehkä mä saan tietää, minne se on niitä rahoja viemässä, kun mä kysyn siltä suoraan. Mitä jos olisit ihan muina miehinä ja odottaisit, mitä tapahtuu? Ehkä Liisa kertoo sulle vapaaehtoisesti. Mä oon miettinyt vielä sitä Venlaa. Mitä siitä? Niin, että mahtaakohan Venlalla sydänsurujen lisäksi olla vielä taloudellisiakin huolia. Mistä sä sait sellaista päähäs? No, sähän lupasit toimittaa sille muutaman satasen. Niin, no se pyysi nyt pientä lainaa ja se on vaan nyt niinku väliaikaisesti kireempää. Siis ihan pientä lainaa vaan. Siis epäilet sä, että mun tyttäreni käyttää mua jotenkin hyväkseen. Venla on halunnut kuule nuoresta asti tulla toimeen omillaan. Hei! Mitä sä noin kovat löydöt heität? Mä en tykkää. Oh. Joo. Törkeä juippi, kun vetää bissee täällä. Ei tarvii saarnata, mä lähden ihan just. No ei meillä ole varaa saarnata sulle. Itsekin juotiin just saunaoluet. Niin yhdet. Mutta Jirille näköjään on vähän kovempi jano. Liisa, ei mennessä edeltä, niin mä tuun ihan kohta perässä. Mä vähän kyselen, että missä mennään. Mä en ihan oikeesti jaksa mitään ripitystä. No en mä mitään sellaista aikonutkaan. Oot sä ollut Venlaa viime aikoina yhteyksissä? Oon. Mutta jos sä siitä haluat tietää, niin miksi sä kysy sen mutselta? Sähän asut sen kanssa. No kyllähän sä tiedät, että ei lapset vanhemmilleen kaikkea kerro. No, mutta toi Liisa on vähän huolissaan Venlasta. Tiedät sä, onko se ongelmissa? No ei se ainakaan siltä vaikuttanut eilen netissä. Hehkutti vaatteet tuu ikinä pois Intiasta. Mistä? Intiasta. Se on siellä pari viikkoa reppureissulla. Voi, mulla tulee ihan hirvittävää ikävä sua. No enhän mä oon kauaa poissa. Mä tuun heti, kun mä varmistan, että Venla pärjää. Sähän voit tuoda sieltä Toskanasta jotain kivoja tuliaisia. Sellaisia, mitä täältä Suomesta ei saa. Joo, totta kai. Jos mä vaan muistan. Niin. Eiks mä vois tulla mukaan? Mä lupaan olla ihan kiltisti. Me keskusteltiin siitä jo, että et sä voit joskin kouluviikon lähteä matkoille. Ei edes huomaa, että mä oon poissa. Ja mä tekisin kaikki läksyt jälkeenpäin. No ei, kun jäät nyt vaan Ismo seuraksi. Ihan tyhmää. Ois vaan pitänyt änkeä tonne sun matkalaukkuun salamatkustajaksi. Sä et ois edes huomannut mua. Ei Siru. Etä sä olis edes mahtunut tänne matkalaukkuun. Ties mitä jännää tää Liisa on sinne pakannut. Tähän painaakin ihan hirvittävästi. No älä nyt viitsi. Hei, taksi varmaan odottaakin jo. Hei sitten. No, mä saatan sut taksille. Ei sun tarvitse. No tottahan mä nyt sut taksille saatan, kun en kerran lentokentälle saanut viedä. No. Pidä Sirusta hyvää huolta. Varmasti. Ja sinä Venlasta ja itsestäsi. No hyvää matkaa Toskanaan! Ja hirveästi terveisiä! Joo, kerrotaan. Hei! Ei ku perää! Palla pohjaan nyt! Mä en tarkoittanut ihan tätä, kun mä kehotin sua seuraamaan tilannetta.
No Liisa on vakoilevalla, me saadaan tietää, minne se on niiden rahoisekkansa menossa. Mm-hmm. No mutta Toskanaan se ei ainakaan ole matkalla, lentokenttä ei ole täällä päinkään. Tälle kaikille löytyy ihan varmasti looginen selitys. Pidä kiirettä nyt! Minä en rupea ottamaan mitään ylinopeussakkoja, mulle ei ole tapana hurjastella. No joo joo, mitä nyt kerrankin seurattiin vihreätakkista naista ja tukkaputkella. No hyvä on, hyvä on. Mitä ihmeen tekemistä Liisalla on luostarissa? No jospa se haluaa nunnaksi. Onko se puhunut sellaista? Ei, mutta jos se on saanut jonkun semmoisen sisäisen herätyksen. Vaikea usko, että Liisa. Se nainen pystyy ihan mihin vaan. Mihin sä meet? No ottamaan asiasta selvää tietysti. Ismo! Miehet ovat matkalla. Me ajateltiin tulla tutustumaan luostarielämään. Ties vaikka itsekin muutettaisiin joskus tänne. Tämä luostari on tarkoitettu vain naisille, eikä meidän sääntömme salli miehiä luostarin alueella. Tuohon on pelkkää syrjintää. Jos me ihan nopeasti vaan kävästäisiin. Toivoisin, että te poistutte nyt vapaaehtoisesti. Joo, ilman muuta. Ilman muuta. Siunausta. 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 Voi itku näitä sun tempauksias. Mä sanoin sulle, että kyllä laitalapoika aina keinot keksii. Siunaus. Seppo, hei. Mistä nuo mursuviikset piiloo, ettei me jäädä heti kiinni? No pidä sinä vaan huoli siitä, että enää sun kirveellä veistetyt silloin poskiseen. Siunausta. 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 Eikö me voitais vaan etsiä se Liisa? Mä oon kyllästynyt kekkaloimaan näissä kamppeissa. Miten niin? Mä alan just vähän viihtyä näissä. Just joo. Ismo, tässä tilassa me ollaan käyty jo. Siunausta. Mua alkaa pikkuhiljaa kyllästyttää tää roolileikki. Jos ei sitä Liisaa rupea löytymään, niin annetaan sitten olla. Seppo, rauhoitu nyt. Kyllähän sä ymmärrät, että mun täytyy tietää, mitä mun rakkaampani touhua on. No minä tiedän jo. Se leikkii piilosta. Muuten me oltais löydetty se jo. Hei. Jospa Liisa on vetäytynyt jonnekin mietiskelemään ja rukoilemaan. Jos se tosiaan on saanut jonkun uskonnollisen herätyksen. Joo, se rahakassi on anekauppaa varten. Sen naisen pahat teot vaatikin melkoisen summan käteistä. Seppo, minä kun luulin, että sinä olit jo hyväksynyt Liisan ja antanut sen menneisyyden anteeksi. No niinhän mä olinkin, mutta Italian matka suomalaiseen luostariin tuntui vähän epäilyttävältä. Liisa on syytön, kunnes toisin todistetaan. Anteeksi, että jouduit odottamaan. Minun piti ensin suorittaa velvollisuuteni Jumalaa ja luostaria kohtaan. No, mä odotin ihan mielelläni. Siitä onkin aikaa, kun mä oon viimeksi nauttinut tästä ihana levollisesta tunnelmasta.
Mun pahoin, että mä oon pitänyt niin huonosti yhteyttä. Tuli vähän mutkia matkaa. No minä kuulinkin hieman ikäviä huhuja asioidenhoitoon liittyen. Toivottavasti ne eivät pitäneet paikkaansa. No mä vakuutan, että niissä ei ole mitään perää. Hei, asia on sitten tällä selvä. Olen niin iloinen, että mä sain vihdoin ketää sydämeltäni. Minäkin olen iloinen, että tämä päättyi näin. Siunausta. Liisa antoi rahat tuolle nunnalle. Ja nunnan täytyy tietää, mistä tässä on kysymys. No nyt me ei ainakaan voida mennä sitä siltä kysymään. Muuten tämä koko pukuhuijaus paljastuu. Hei. Voisinkos minä jotenkin auttaa? Me ollaan aika uusia täällä. Uusia asukkaita. Sydämellisesti tervetuloa. Minä olen sisar Liisa Toivio. Kuka? Ethän sä voi olla Liisa Toivio. Mitä te kaksi taas täällä hiippailette? Onko sun äitis Elsa Toivio? Kyllä. Ei voi olla totta. Kyllä tässä nyt on kyseessä selvä huijaus. Kukahan täällä nyt oikein huijaa? Te tunkeudutte tänne minun kielloistani huolimatta. Esitätte naisia. Ja kaiken kukkuraksi syytätte vielä valehtelusta. Ulos täältä! Mutta kun... Sisaret! Apuun! Katsokaa, että nämä rienaajat poistuvat täältä suorintatietä. Hei, onko Isabella kotona? Mikä sille tuli? No se on mies. Eikä se tajua, miten Sebastianin kamala naisystävä hankaloittaa mun elämääni. Jälleen kerran. No, oot sä niin kuin lähdössä johonkin? No mä oon itse asiassa parasta aikaa Toskaanassa. Aa, no siinä tapauksessa mennään ihmeessä istumaan tuohon olivipuun alle. Mä joudun mukaan lähteä matkalle, kun... Pitää käydä tapaamassa sitä oikeata Liisa Toiviota. Siis, miksi ihmeessä? No se alkoi häiriköidä mua puhelimitse ja sitten vaatimuksia perinnöstään. Voi ei. Mä joudun valehtelemaan Ismolle, että mä menen tapaa Venlaa. Vaikka todellisuudessa mä kävinkin luostarissa. Okei, nyt mä en pysy enää perässä. No ei kun, se oikea Liisa, se on nunna. No, mitä joku nunna sitten välittää jostain mallisesta mammonasta? No nimenomaan. Mutta se oli saanut jostain tietää, että mä nyt en ollutkaan pitänyt mun lupauksia ja toimittanut sitä perintöä tuonne hyvän tekeväisyyteen. No et tietenkään. No sait sä sen sitten jotenkin rauhoitettua? No, joo. Mä vein sille murto-osan siitä perinnöstä ja siinä sijaan ihan tyytyväisenä, luostariisa. Raivokasta sakkia sen nunnalla aamu, kun ei ehditty omia vaatteita mukaan. No tässä ei yksi vaatekerta paljon paina, kun se nainen, johon mä rakastuin, on valehdellut mulle koko seurustelun ajan. Kato, siinäpä kaksi kaunista nunnaa. Minnes noi munkit jäi? Niillä on varmaan ollut silmät ristissä. Onpa tosi vitsikästä. Muuten lähetkö mun kanssa iltamessuun? Kiitos. Mielelläni, mutta mä taidan nauttia nyt noja, että olisi viinut tuolla kotona. Tämmöisen naurettavan käärinliinan sen aine on musta tehnyt. Se näytteli Liisa Toiviota ja Pirkko Matilaa vaan sen takia, että se saisi Elsan perintörahat. Ja se taas merkitsee vain ainoastaan yhtä asiaa. Se on rakastanut mua koskaan.
Luulet sä, että toi tälläytyminen tuo sulle lisäpisteitä sossuilta? Huoliteltu ulkonäkö viestittää kokonaisvaltaisesta huolellisuudesta ja hyvästä äitiydestä. Pesiks mä nää vai? Ei, jätä vaan siihen sohvalle. Sergei voi hoitaa ne sitten samaan aikaan vauvan pyykin kanssa. Oi, lähdetään. Tästä tapaamisesta ei sovi myöhästyä. Hyvin se menee. No tietenkin. Joo, nyt se soittaa. Hei Liisa! Silenzio, grazie per favore. Halo, Ismo. No, täällä ollaan. Anteeksi toi häiriö. Paikallinen barista ei mennyt antamaan puherauhaa. Aha, sitä siis ollaan edelleen Italiassa. Joo, tietenkin. Täällä Toskanan auringon alla. Hei, mä kuulen lennän tänä iltana jo kotiin. No joo. No siinä tapauksessa mä voin tulla hakemaan sua lentoasemalta. Ei sun tarvitse. Kone voi olla myöhässä, enkä mä haluat sinulta odottaa. Sepä huomaavaista. Sä et kuulosta yhtään ilahtuneelta. Ai ei. Mä oon suorastaan riemukas. No, kiva kuulla. Niin mäkin. Ciao amore mio. Valehtelija. Kaunista eläistä muuta kuin roskat jäljellä. Miten tässä taas näin kävi? Liisa petti mut taas kerran. Se nainen ei ollut sun arvoinen. Nyt sun täytyy puhdistaa vaatteet pölystä ja jatkaa eteenpäin. Että se pystykin niin kevyesti valehtelemaan mulle puhelimessa. Lasketteli Italiaakin ihan tosta noin vaan. Minä kun luulin, että mä vihdoinkin oli löytänyt vakaan mun kanteen, mutta toisin kävi. Sä oot selvinnyt pahemmistakin karikoista tässä elämässä ja selviät kyllä tästäkin. Laitelan pojan sydän taitaa olla rivittynyt niin riekaleiksi, ettei tästä maailmasta löydy enää niimaa, joka sit korjaa. Mä ymmärrän, että sun maailmas on nyt musertunut. Mutta sun täytyy nyt kohota itses ja kohdata Liisa. En mä pysty. Kyllä pystyt. Eihän Laitelan Ismo yksi huijari nainen pysty lannistamaan. Nyt tehdään niin, että sä menet kotiin ja mietit kaikessa rauhassa, miten sä selvität nämä asiat niin kuin mies. Enhän mä nyt voi kesken työpäivän minnekään kotiin lähteä. Kyllä voit. Mä tuuraan sua. Ethän sä halua, että Liisa näkee sun vollottamassa. Sehän tarkoittaisi, että se olisi voittava. Ja sitä iloa me ei sille anneta vai mitä. Onneksi Sergeitä, jos lähtee itse ennen kuin mä ehdin jättää sen. Se paljastuu aivan samanlaiseksi luusariksi kuin koko muukin perheensä. No, sulla on paljon parempi ilman Sergeitä. Hei, saisinko mä nää? Veisin nää tuliaiset siis mulle. Miks? No niin, sulhan pitää esittää, että sä oot ollut Italiassa. Joo, siis totta kai. Kiitos. Hei mun... Tää viinihän on espanjalaista. Sulla ei ollut italialaista. Niin, mutta eikö Ismo ihmettele, että minkä takia sä viet sille espanjalaista viiniä Toskanasta? No ei se mitään huomaa. Mä puhun sen niin pyöryksi, että ei se tiedä mikä maa ja mikä valuutta on kyseessä. On siinä näköjään oma helppoutensa seurustella idiotin kanssa. Ei! No, ehkä se vähän helpottaa elämää. Vaikka kurjalta se tuntuu valehdella. Ismon kultaisin mies, mitä mä tiedän. Sitä paitsi mä rakastan sitä. No. Rakkaus joka kuitenkin on pääasia. Kyllä säkin rakastut vielä uudestaan. Ja nyt kun mäkin olen saanut vaiennettua Elsa Toivion oikean Liisa-tyttären pienellä rahasuumalla, niin mun ei tarvitse enää valehdella. Mä voin keskittyä olemaan onnellinen.
Sergei tietysti. Anna mua varmaan takaisin. Älä sille turha ankara. Jokainen erehtyy joskus. Kohta mun kai tarvitse enää mennä piiloon joka kerta, kun ovikello soi. Mitäs sulla on asia? Kissako vei kielen vai Helena? Tossa. Lastensuojeluviranomaiset on määrännyt Aleksanderin sun huollettavaksi. Kunnes tilanne saadaan perusteellisesti selvitettyä. Siis tulitko sä ottamaan Aleksanderin pois? Eikö me nyt voitais vielä jutella tästä? Se ei ole enää mahdollista. Ainahan me ollaan saatu asiat kuntoon, kun me ollaan voitu keskustella niistä kahden kesken. Anna mulle vielä mahdollisuus. Tee kyse meistä kahdesta, tai kyse lapsesta. Sä et voi tehdä tätä. Ei nyt sitten. Ei, mun pitäisi lähteä. Muuten Italian lento on lasketun ajat sitten. Mä ymmärrän. Pärjät sä varmasti yksin. Ainoa mä pärjään. Terveisiä Italiasta. Onko se nykyään yläkerrassa? Ei, mä kävin vielä Isabelalle tulioisia. Oliko Toskanassa aurinkoista? Oli joo, aivan ihanaa. Kumman kalvakalta sä silti näytät? Ismo varmaan odottaa. Buongiorno. Tervetuloa kotiin. Kiitos kulta. Ihana palata sun luo. Ei, mulla saa Italian tuliaisia. Näin, ole hyvä. Kiitos. Hei, miksi otan totinen? Meillä on vieras, joka on odottanut sua pitkään. Kuka? Tuu kattoo. Tämäpä yllätys. Mä tiedän kaiken. Mä tiedän, kuka hän on. Ja mä tiedän, kuka sä et oo. Ja minä puolestani kuulin, että äitini perintö olikin huomattavasti suurempi kuin mitä sinä kerroit. Mitä sen on väliä? Eihän nunnat rahasta välitä. Venäjän katulapset välittävät. Ja sinne perintörahojen oli tarkoitus mennä. Mutta sinä taisit keksiä niille rahoille jotain muuta käyttöä. Ne rahat oli koko ajan menossa hyvän tekeväisyyteen. Sitä varten mä tarjoudun hoitamaan sen perunkirjoituksen. Että te säästyisitte sieltä vaivalta. Niin varmaan joo. Miksi et sä voi kerrankin puhua totta? No, sähän tiedät mun menneisyyteni virheistä.
Mun ei olisi pitänyt ikinä unohtaa niitä. No kerran mä joudun siellä sen tilanteeseen, mikä pakotti mut piileskelemään. Jossakin, mistä kukaan ei osaisi koskaan mua etsiä. Ja silloin mä päädyin luostariin. Kaikki sisaret olivat mulle tosi tärkeitä. Ja erityisesti sun ystävyys oli mulle oikeasti tosi arvokasta. Rahassa mitattuna ehkä. Ei. Mut kun sä kerroit sun äitis perinnöstä, niin kiusaus kävi vaan liian suureksi. Minä halusin lahjoittaa rahat hyvän tekeväisyyteen. Ja Liisa tarjoutui auttamaan. Mä otin yhteyttä Elsan uskottuun mieheen. Mutta Liisa toiviona. Ja kun mä kuulin sen perintösumman, niin peli oli vaan pelattava loppuun. Jokainen tekee sitä, missä on hyvä. Minä luotin sinuun. Te ette ollut ainoa. Koska seuraava petetty olinkin sitten minä. Mut sun kanssa kaikki oli ihan erilaista. Mä rakastuin suhun. Sä teit musta uuden ihmisen. Miksi et sä sitten kertonut mulle totuutta? No, koska mä pelkäsin, että totuus tappaisi meidän rakkauden. Ja niin siinä todella kävi. Ismo, rakas. Joko se lähti? Se oikea Liisa Toivio. Mä siirsin netin kautta loput Elsan perintörahasta sinne, minne ne alun perin piti toimittaa. Liisa valvoi vieressä. Hyvä. Toivottavasti sä et pidä mä kokonaan ja pahana ihmisenä. Mä tiedän, että sä teet musta rikosilmoituksen. Liisa ei halunnut aloittaa sitä prosessia. Nunna ku on. Me sovittiin, että mä teen sen. Sua ei saa nää mitenkään ylipuhuttua. Hei. Ette edes sinä. Mä oon valehdellut elämäni aikana todella paljon. Mutta sua mä rakastin vilpittömästi. Siihen sä voit luottaa. Säkin rakastit mua. Sen ansiosta musta tuli parempi ihminen. Enkä mä halua heittää sitä pois. Anna, mä oon sun arvonen. Mä soitan nyt poliisille. Mä menen vankilaan. Kun sä vaan uskot mun rakkauteen. Tuleekohan ne poliisit kohta? Ismo, etkö sä tule edes katsomaan mua sinne vankilaan? Avaanko mä? Mä menen. Hei. Ai, ne lähetti sut. Joo, aika erikoista tää mullekin. No mikäs siinä sitten? Lopputuloshan on ihan sama. Käsissä. Kiitos. Sä varmaan tiedät, että sun on lähdettävä meidän mukaan. Mä hyvästelen siis. Ole hyvä. Älä vittu. Näinkö me erotaan? Mä rakastan sua. Se ei riitä. Me voit lähteä. Eikö me tavata enää koskaan? Toivottavasti ei. Onko sulla joku ongelma? En mäkään hypi riamusta.
Liisasta on varmaan tosi siistiä tulla himaa, kun me ollaan molemmat täällä ranteet auki. Liisa ei palaa tänne Italiasta. Miksi? Koska se ei koskaan ollutkaan siellä. Missä sit? Liisa... ei ole sun tätis. Se vaan esitti sitä ja petkutti meitä molempia. Miten niin? Se on niin käsittämätön tarina. Mutta Liisa ei tule tänne enää koskaan. Tarkoittaako tämä nyt sitä, että mäkin joudun muuttamaan pois? Ei. Mä haluan, että sä jäät tänne ja mä pidän susta huolta. Vaikka tässä näin kävikin. Eli mulla ei ole enää tätiä? Ei. Eikä mulla enää rakasta.